on paras maa! No eihän oo! Mitä sä huviset? Mut TikTok sanoo niin! Aha! No sitten se on totta! Ja tiesittekö te, mulla ei ollut elämä ennen TikTokiin. Ai miten niin? Mulla ei olisi yhtään frendejä ilman TikTokia. Totta, ei kellä ole. Itse asiassa se on mun paras ja ainoa kaveri.